Ja tähän alkuun Hanna Holopainen, kansanedustaja ja Viitteen puheenjohtaja, lausuu muutaman sanan ja sitten onkin Allon puheenvuoro, jos hän nyt jossain sattuu olemaan. Mutta olkaa hyvä, Hanna, ja hyvää päivää. Tervetuloa kaikille. Tervehdys kaikille. Kiitos Marko, kiitos lahtelaiset vihreät ja Hämeen Viitteen edustajat, että kutsuitte tänne ja olette järjestänyt mielenkiintoisen keskustelutilaisuuden tähän vuoden 2025 alkuun. Ja elämme tosiaan mielenkiintoisia aikoja. Aika kiinnostuksella seurataan tietysti esimerkiksi ensi viikkoa, jolloin Donald Trump astuu valtaan Yhdysvalloissa ja tiedämme, että tässä maailmanpoliittisessa tilanteessa niin kaikki vaikuttaa kaikkeen ja myös Suomenkin tietysti vaikuttaa se, että minkälaisia päätöksiä siellä sitten Yhdysvaltain hallinto jatkossa tekee. Itse olen tuolla eduskunnan päässä puolustusvaliokunnassa, joka tietysti tässä tilanteessa, kun turvallisuuspolitiikka, geopolitiikka on tässä turbulenssissa tilanteessa, niin puhuttaa paljon ja jos katsoo uutisotsikoita, niin se hallitsee aika paljon tällainen. Puhutaan vaikka siitä, että minkälaista hybridisodankäyntiä käydään ja mitä Itämerellä tapahtuu, mutta sitten samanaikaisesti meidän pitäisi pystyä puuttumaan niihin juurisyihin ja miettimään, että mikä meidän järjestelmässä oikeasti sit pohjimmiltaan täytyy tietysti tehdä nyt näitä ratkaisuja, vahvistaa puolustusta ja huolehtia siitä, että Eurooppa pystyy tarvittaessa uskottavasti huolehtimaan omasta turvallisuudesta, mutta samalla meidän pitää pystyä miettimään, että miten meidän järjestelmä pitäisi kehittää semmoiseksi, että ei päädyttäisi siihen tilanteeseen, että joillakin valtioilla tai joillakin pohjimmiltaan ehkä jopa joillakin yksilöillä maailmassa on semmoinen valta, että heidän ikään kuin toiminnasta on riippuvainen sitten kokonainen vaikka maanosa Euroopassa, että kaikki miettii, että mitä Putin tekee seuraavaksi tai mitä sitten Donald Trumpin hallinto tekee ja ollaan sidoksissa siihen, että ehkä meidän pitää miettiä, että mikä meidän järjestelmässä itse asiassa aiheuttaa sen, että valta keskittää turvallisuustilannetta ei voida saada ja ylläpitää ilman, että meillä on mietitty tätä kokonaisuutta. Ehkä tällaisilla avaussanoilla annan nyt sitten puheenvuoron meidän paneelin vetäjälle Janille tässä ja oikein mukavaa ja miellyttävää paneelia seurata. Joo, kiitos Hanna. Ja tosiaan mä oon Jani Ruohola, mä oon Hämeen tieteen ja teknologian vihreiden puheenjohtaja ja fasilitoin tänään tätä paneelia. Meillä olisi seuraavaksi nyt vuorossa, ennen kuin mennään esittelemään meidän panelisteja, niin meillä olisi Allu Pyhälammi, eli vihreiden puoluevaltuuston varapuheenjohtaja, haluaisi lausua vielä pari sanaa. Joo, kiitos paljon. Missäs mä oon hyvä? No niin, hei, kiitos. Kiva nähdä munkin puolesta kaikkia täällä ja kiitos meidän mahtaville panelisteille, että olette tulleet tänne Lahteen, mikä ei ole siis kaukana mistään, mutta joskus jää ehkä vähän matkan varrelle. Mutta tosi kiva, kun olette täällä. Mä oon tosiaan Allu Pyhälammi, puoluevaltuuston varapuheenjohtaja ja olisin sitten myös kunta- ja aluevaaliehdokkaana, mutta nyt halusin siis tässä hetkessä sanoa pari sanaa vaan siitä, että puolueen tason talouspoliittisista ajattelusta, ja tässä Hanna hyvin jo avasi ja kuvasikin tätä mitä kaikki haasteet meillä on, ja ehkä sellainen, mitä halusin sanoa, on se, että joskus voi olla niin, että jonkun mielestä ehkä vihreät puolueena ei tule ensimmäisenä mieleen talouspoliittisesta ajattelusta, niin tämähän on siis täysin myytti. Meillä on todella paljon talouspoliittista ajattelua ja osaamista, ja tästä yhtenä esimerkkinä keskustelu, mitä on käyty nyt koko viime syksyn ajan ja tämän kauden ajan esimerkiksi meidän ohjelmatyössä, eli puolueen valtuustossahan me linjataan meidän koko puolueen linjoja ja ohjelmia, ja siellä ollaan juurikin tehty uusi talouspoliittinen linjapaperi, mikä on julkistettu siis tosiaan nyt marraskuussa, ja se on siis julki tuolla meidän nettisivuilla, toivottavasti kaikki käytte vilkaisemassa sitä, jos ehditte. Ja siellä on hahmoteltu linjoja tähän seuraavalle noin 6 vuodelle, eli eduskuntakausille, hallitusneuvottelua ajatellen ja muutenkin. Eli viimeistään 27 meillä on seuraavat eduskuntavaalit, ja toki meidän tavoite on olla hallituksessa toteuttamassa sitä vihreätä talouspolitiikkaa. Ja sitten ehkä hyvä tietää, että me jatketaan tätä talouskeskustelua yhä enenevässä määrin, eli meillä on tulossa keskustelufoorumia, me uudistetaan meidän olemassa olevia linjoja, meillä on nytkin jo tosi monia hyviä
papereita olemassa, kuten esimerkiksi veropolitiikkaan liittyen, reilun muutoksen siirtymään liittyen. Ja ne on ehkä sellaisia asioita, mitkä meillä nähdään semmoisella tavalla, mitä ei aina sit kaikissa muissa puolueissa samalla tavalla nähdä. Et meillä on kyllä tosi paljon sitä omaa sanottavaa. Mä uskon, että tämä kattaus täällä tänään pystyy hyvin tuomaan näitä asioita esille. Ja halusin vaan sanoa, että talouspolitiikka on meille tosi iso ja vahva juttu ja tänään siitä kuullaan paljon. Ja kiitos huikeasti meidän järjestäjille tästä tapahtumasta, että tämä tuli. Niin näin ja tervetuloa omasta puolesta. Kiitos. Loistavaa, kiitos Allu. Tämä tilaisuus tosiaan striimataan Lahden Vihreiden Facebook-kanavalle ja tässä tehdään myös tallenne. Mutta tallenteeseen ei tule sitten paneelin jälkeisiä yleisökysymyksiä, eli sitten on vähän vapaampaa keskustelua tiedossa. Sen verran mä haluan vielä sanoa, että meillä tässä tilaisuudessa noudatetaan turvallisemman tilan periaatteita. Eli lyhyesti ne on menetelmä- ja kokoelmakäytäntöjä, joilla luodaan paikalla oleville ihmisille sisäistä turvallisuuden tunnetta. Eli ensinnäkin siis annetaan jokaiselle yhdenvertainen mahdollisuus osallistua. Sitten kunnioitetaan muita ja muiden vapautta olla oma itsensä. Ei oleteta, yleistetä tai väheksytä. Pyydetään puheenvuoroa viittaamalla. Ollaan kohteliaita, asiallisia ja ystävällisiä, vaikka oltaisiin eri mieltä asioista. Ja sitoudutaan kaikki ylläpitämään syrjinnästä ja häirinnästä vapaata tilaa. Ja näillä kun mennään, niin saadaan sitten kaikille osallistujille ja yleisölle sitten mukava ja rento tila olla. Mutta tosiaan mennään nyt meidän panelisteihin, eli meillä on täällä neljä vihreätä panelistia. Ensimmäisenä meillä on tuolla reunassa on Ronja Karkinen, Kirkkonummen kunnanvaltuutettu ja kuntavaaliehdokas. Sitten meillä on Anna Wertheim, yrittäjä ja finanssimatemaatikko ja Vantaalla kuntavaaliehdokkaana. Alvar Kylmäsuu, erikoislääkäri täällä Lahdessa ja Lahden kuntavaaliehdokas. Ja sitten Ville Aarnio, talousvihreiden varapuheenjohtaja ja Helsingissä kuntavaaliehdokkaana. Käydään ihan ensimmäiseksi tällainen teidän oma pieni esittäytymiskierros, eli kertokaa lyhyesti, että kuka olette ja millainen tausta ja millainen suhde talouspolitiikkaan, ja vähän omin sanoin, että millaista on teidän mielestä vihreä talouspolitiikka? Saa vastata ihan täysin niin kuin oman henkilökohtaisen näkemyksen perusteella, että ei tarvitse puolueen linjapaperia siteerata nyt tässä yhteydessä. Aloitetaan vaikka Ville. Että niin kuin, meillä on ennen kaikkea niitä fiksuja tiedepohjaisia, myös taloustiedepohjaisia ratkaisuja maailman ongelmiin. Me niin kuin kiihkottomasti niitä pystytään ajamaan eteenpäin, ei lähdetä niin kuin polarisoiviin yksinkertaistuksiin. Et usein maailma ei ole mustavalkoinen, tätä mä hoen aika paljon. Monimutkaisiin ongelmiin ei aina ole ihan yksinkertaisia ratkaisuja. Meidän pitää olla se porukka, joka pystyy niitä monimutkaisia ongelmia ratkaisemaan. Useinkaan niin kuin esimerkiksi talous- ja luontoasiat eivät ole ristiriidassa yhtään sen enempää kuin vaikka vaikka luonto- ja ihmisoikeusasiat, koska ne on vain asioita, jotka molemmissa pitää löytää kestäviä ratkaisuja. Ehkä mä en ehkä nyt niin kuin jos mä kerron omasta taustasta, niin miten minusta tuli vihreä, niin se on tosi pitkä tarina, alkaa 35 vuotta sitten tai jotain. 30 vuotta jahkailin ja sitten liityin puolueeseen tuossa 4 vuotta sitten ja nimenomaan talousvihreisiin. Olen myös maaseutu- ja erävihreissä, muuten nykyisin mä olen profiloitunut näihin metsätalousasioihin aika paljon, niin vaikutan myös siellä ja tuolla puoluevaltuustossa. Tämä on nyt kuitenkin kantava teema, tämä kirkastaa vihreää talousajattelua ja löytää niitä taloudellisia tai niitä ratkaisuja niin kuin ymmärtämättä niitä talouden fundamentteja. Tavallaan niin kuin kysyä niitä kysymyksiä siellä, että mitä se oikeastaan on se, vaikka nyt sitten raha, että oikeastaan sen ei pitäisi kiinnostaa, meitä pitäisi kiinnostaa se niin kuin reaalielämä siellä taustalla, mitä sillä rahalla saa ja niin edespäin. Ehkä mä annan seuraavalle puheenvuoron, muuten me ollaan tässä koko ilta. Ja kiitos Alvar. Alvar Kylmäsy ja taustana ehkä, että olen sitten jostain köyhästä yksinhuoltaja perheestä
vihreissä ehkä enemmän siellä talousajattelussa vasemman laidalla, ja itse koen, että vihreiden talousajattelu ehkä toivottavasti tulevaisuudessakin leimaa se, että pyritään yhdistämään vähän kuin eri puolilta sitä talousajattelua ja pohtimaan ehkä eteenpäin. Että me itse joskus, kun liityin vihreisiin ensimmäistä kertaa, niin mä tosi paljon vähän kuin vakuutti se ajattelu, sellainen pyramidiajattelu, jossa kaiken pohjalla on luonto, johon kaikki. Itse myös kokisin, että vähän kun meidän pitää pohtia sitä, että taloushan on kautta aikojen muuttunut. Meillä ei ole ollut sellaista vähän kuin aina samaa talousjärjestelmää, ja tämäkin nykyinen liberaalikapitalistinen, sosiaalikapitalistinen järjestelmä, mikä meillä Euroopassa on ehkä tämänhetkisestä järjestelmistä tietyllä tavalla kaikkein paras, mutta myös se, että me ei voida jämähtää siihen ajatukseen, että tämä on kaikkein paras, mihin ihmiset pystyy. Että meidän pitää pystyä ajattelemaan eteenpäin ja pitää pystyä yrittää kehittää talousjärjestelmää, joka pääsee irti tällä hetkellä siinä luonnonvarojen ylikulutuksesta, ehkä liian suurista vaarallisista tuloeroista. Että jonkin verran tuloeroja todellisuudessa aina varmasti tulee olemaan riippuen ihmisten oma-aloitteisuudesta, koulutuksesta, ahkeruudesta, mutta sitten tietysti varsinkin Yhdysvalloissa mielestäni nähdään aika hyvin, että siellä on myös tullut aika vaarallisia tuloeroja just siihen, että kun Elon Muskin ja muiden tällaiset hyvin suuret tulot ja hyvin suuret varallisuudet, millä he pystyy vaikuttamaan huomattavalla tavalla politiikkaan, että tietyllä tavalla, että miten päästään siihen tasapainoon, että on tuloeroja, mutta ei liian sellaisia vaarallisia tuloeroja. Joo, kiitos. Anna. Joo, eli mä oon Anna Weltheim ja mä oon tosiaan Vantaalta ja mä oon Villen lailla kuulunut nyt talousvihreisiin 6 vuotta. Ja mut sai lähtemään mukaan politiikkaan se, että mä olin itse toista tutkintoa, tai siis saanut just toisen tutkinnon valmiiksi, joka oli kauppatieteellinen, ja pääsin rahoitusalalle töihin. Ja sitten mun naapuri Espoossa, vaikka me asuttiin kivalla alueella meren rannalla, niin hän sai eläkettä vaan noin 700 € brutto. Ja mä kuitenkin tunnen ihmisiä, jotka saa 7000 eläkettä, niin se semmoinen 10-kertainen tuloero siitä, että hänkin oli tehnyt kuitenkin uran niin kuin muun muassa jääkiekkomaailma ja maailmanmestaruusjoukkueelle. Ja tavallaan se semmoinen ehkä tuloerot sai silloin lähtemään, ja sitten mä huomasin, tai googletin talousvihreät, ja mä oon aina kiinnostanut uudenlaiset siitä lähtien, kun mä lähdin opiskelemaan taloustieteitä 2001, kun oli toi Argentiinan talouskriisi. Eli finanssikriisin edeltäjä, missä tavallaan tapahtui tällainen bank run, ja talletukset, niin kuin oli vaara, että pankit menettää talletuksia sen takia, että valuutan arvo putosi 1/10. Mutta se sai mut kiinnostumaan aikanaan silloin talousasioista, ja sitten tämä tuloerot. Itse toki tulen niin kuin keskiluokkaisesta perheestä, ja isä oli ulkoministeriön virkamies, ja silloin lapsena kiinnosti kansainväliset suhteet ja tavallaan kansainvälinen politiikka. Mutta sitten kun tuli ikää lisää ja meillähän on hyvä tiedotus tavallaan Yle ja hyvä media kaiken kaikkiaan, niin pääsee seuraamaan sitä, mitä yhteiskunnassa tapahtuu ja maailmalla. Niin sitten kun tuli ikää lisää, niin alkoi kiinnostumaan sitten enemmän kotimaan politiikasta ja nimenomaan näistä tuloero- ja maksukykykysymyksistä. Ja tosiaan minulla on tällä hetkellä yritys, joka tekee syväteknologiaa, ja me haluttaisiin nimenomaan yhteistyössä yli puoluerajojen ja kansainvälisesti tehdä humaania keinoälyä, joka olisi kanssa niin kuin keinoäly olisi ihmisiä varten ja ihmisten hyvinvointia varten, eikä niin, että ihmiset olisi keinoälyä varten. Ja olen ensimmäistä kertaa mukana paneelissa ja ensimmäistä kertaa ehdolla Vantaan alueella alue- ja kuntavaaleissa. Kiitos. Sitten vielä Ronja. Joo, kiitoksia. Mä olen töissä kehitysyhteistyösektorilla ja sitä kautta hahmotan maailmaa useinkin niin, että me Suomessa kaikki kuulutaan siihen 10 rikkaimpaan prosenttiin, jotka käyttää yli 50% kaikista maailman luonnonvaroista. Että tavallaan tämä globaali hahmotus tähän eriarvoisuuteen on myöskin niin kuin tärkeää ottaa huomioon tämän kansallisen eriarvoisuuden kanssa ja tuo sen niin kuin tavallaan globaalin näkökulman.
tähän talouspoliittiseen ajatteluun myöskin. Myöskin töiden kautta niin kuin paljon on kestävän kehityksen kanssa tekemisissä, YK on erilaisten julkaisujen ja papereiden, ja niissä välittyy yhä useammin se semmoinen kiireellisyyden tuntu, että me tarvitaan tämmöistä systeemistä, transformatiivista, välitöntä muutosta asioihin, ja se on aika paljon pyydetty. Me eletään ihmiskunnassa oikeasti isoja aikoja, ja se vaatii meitä myöskin miettimään tätä talouspolitiikkaa ihan uusilla tavoilla. Mä olen iloinen siitä, että vihreät on ottanut nyt uudet talouspoliittiset linjat ja että tämä keskustelu myöskin meidän puolueessa niin kuin kasvaa, ja että näissä uusissa linjauksissa esimerkiksi oli justiinsa tästä, niin kuin, että me halutaan kasvua niillä aloilla, jotka tuottaa ekologista hyvinvointia, ja sitten toisaalta me ei haluta kasvua sellaisilla aloilla, jotka sitä ei tuota. Tämä on tosi tärkeää, että me pystytään vihreissä tuomaan tähän oikeisto-vasemmisto-akseliin, missä meidän talouskeskustelua käydään, niin tavallaan, tiedättekö, semmoinen uusi pystysuuntainen ulottuvuus, joka voisi olla sit se donitsitalouden hahmottaminen, niin talouden täysin uudet muodot. Ja mä en oikein näe suomalaisessa puoluekentässä, että kuka muu sitä pystyisi tekemään kuin me vihreät, ja siksi on tosi tärkeää olla tässä tänään. Tämä tietysti myöskin näin kuntavaalien lähestyessä, että me oikeasti yritetään keskustella näistä asioista sit siinä kuntatalouden näkökulmasta on haastavaa, ja on iloinen, että pääsen teidän kanssa pohtimaan sitä, että mitä se ihan näin niin oikeasti käytännöllisellä paikallisella tasolla tarkoittaa. Kiitos. Sitten mennään saman tien heti syvään päähän tässä keskustelussa, ja lähdetään nyt niin kuin bruttokansantuotteesta, niin tiedetään sitten mistä puhutaan. Ja bruttokansantuotehan on tosiaan siis tällainen mittari, joka summaa siis kansantalouden yhden vuoden aikana tuottamien kaikkien hyödykkeiden yhteenlaskettua arvoa. Ja sen kehittäjä itse, Simon Kuznets, on varoittanut sen mittarin laajamittaisesta käyttöönotosta viime vuosisadalla, koska BKT:n kannalta ei ole mitään väliä, että tuotetaanko taloudessa aseita vai hoivaa. Mutta edelleenkin, kun puhutaan talouskasvusta, niin se on käytännössä tarkoittaa siis BKT:n kasvua. Eli miksi tämä mittari on edelleen poliittisessa keskustelussa niin tärkeä, ja voisiko olla jotain muita tapoja määritellä yhteiskunnan kehitystä kuin sitten tämän talouskasvun tai bruttokansantuotteen kasvun kautta? Ville. Miksi on tärkeä? Siis mä uskon, että täällä kaikki varmasti tietää, mitä niitä ongelmia on siinä mittauksessa. Lähdetään siitä, mutta niin kuin lyhyesti just tämä hoiva-asia, että se jättää niin kuin hyviä asioita, niin kuin vaikka se palkaton hoivatyö jää kokonaan ulkopuolelle, joka on niin kuin tosi myönteistä hyvinvointia lisäävää toimeliaisuutta, sitten se jättää vastaavasti huonoja asioita myös pois, niin kuin vaikka ympäristöhaittoja, ja niin kuin, se ei mittaa niin kuin sitä tavallaan, mistä meidän perimmillään pitäisi olla kiinnostuneita, eli sitä, kuinka hyvin meidän ihmiset ja planeetta ja luonto ja kaikki voi. Mutta miksi meidän kannattaa olla siitä silti kiinnostuneita, yksi sana eläkejärjestelmä, että me ollaan rakennettu sellainen, ja on muitakin asioita, mutta se on niin kuin tyypillisesti sellainen myös, että me ollaan rakennettu systeemi, jossa me ollaan luvattu ihmisille jotain jo vuosikymmeniä sitten, ja sitä on hirveän vaikeasta pommia purkaa siitä ilman, että se talous, niin kun, ehkä se kasvu ei ole se, mihin täytyy juuttua, se, että kasvataan, mutta tavallaan se, että jos meidän talous lähtisi tästä supistumaan, niin sitten meidän pitäisi vain rehellisesti sanoa, että eläkkeistä joutuu leikkaamaan. Ja tämä on semmoinen, niin kuin mitä kukaan poliitikko ei nyt yleensä mielellään sano. Me ollaan niin ainoa puolue, joka pystyy edes keskustelemaan tästä aiheesta. Mutta tämä on niin kuin ensimmäinen asia, mitä pitää mielessä silloin, kun lähtee kritisoimaan sitä, että kannattaisiko tästä nyt BKT:tä kasvattaa vai ei. Että tavallaan meidän valtion rahoitusrakenne on vähän sellainen, ja meidän eläkejärjestelmän rakenne on sellainen, että, ja myös meidän väestörakenne, kun ihmiset, eläkeläisiä tulee lisää ja työtä tekevää ikäluokkaa on vähemmän, niin sitä on tosi vaikea saada toimimaan ilman, että siellä niin kuin taloudessa myös volyymit jollain lailla kasvaa. Mä voisin tästä ehkä opponoida heti, että tosiaan itse asiassa meillähän aika rohkeasti tässä uudessa talouspoliittisessa linjauksessa otetaan kantaa myöskin tähän eläkkeiden niin kuin epäsuhtaan, että siellä on tosi suuria eläkkeitä, ja onko se niin kuin kohtuullista myöskin tulevien sukupolvien kannalta, niin kuin, ottamatta kantaa vielä niin kuin BKT-hen mittarina ja kansantalouden kasvuun, mutta ihan niin kuin siitä näkökulmasta, että
mitä eri vuosikymmenillä syntyneet voi olettaa omasta eläkkeestään, niin se on mielestäni rohkea avaus kyllä vihreiltä, että kieltämättä tämä on vaikeita kysymyksiä. Ja sitten toinen, mitä siellä meidän talouspoliittisissa linjauksissa on, niin siellä on näitä veroratkaisuja, että millä tavalla me voitaisiin niin kuin, saada uudenlaisista verotyypeistä lisää sitten vaurautta näiden yhteisten asioiden rahoittamiseen. Eli kyllä tässä keskustelussa aina niin kuin, mun mielestä on tärkeää, että se verotus on myös vaihtoehto sille kasvulle. Eli tietyllä lailla niin kun me aina kun haetaan sitä BKT-kasvua, niin ajatellaan, että ne verot niin kun haittaa sen kasvun saamista ja sen takia on niin kuin haitallisia, mutta sitten tavallaan jos tästä kasvun pakosta niin kuin ajatuksellisesti irtaudutaan, niin se antaa myös siihen verotuksen semmoisia uusia mahdollisuuksia. Vastaan vielä tähän BKT-kysymykseen sillä lailla, että sehän on tähän asti, ennen kuin nämä ympäristöongelmat on nyt niin kuin tullut mukaan tähän keskusteluun, niin osoittautunut erittäin hyväksi mittariksi, jolla pystytään yhdellä luvulla niin kuin, suhteellisen vahvalla korrelaatiolla puhumaan hyvinvoinnista tosi monella erilaisella osa-alueella, mutta kyllä että se mittari niin huonosti huomioi nämä meidän planetaariset reunaehdot, niin on nyt tuottanut sit siihen sen, että se ei enää niin kuin vastaa tarkoitustaan, se ei enää pysty ilmaisemaan yhdessä luvussa kaikkea hyvää. Ja tämän takia meidän pitäisi pystyä irti kytkemään ne asiat, mitä me oikeasti halutaan, että poliittisesti saavutetaan, jotka tietenkään ei ole raha, vaan ne on ihmisten hyvä elämä ja terveys ja hyvinvointi ja hoiva ja rakkaus ja ruoka ja tämän tyyppiset asiat, harrastukset, että miten me saadaan niin kuin eroteltua ne, mitä me oikeasti halutaan tästä BKT:stä ja edistettyä niitä myöskin siinä tilanteessa, että BKT ei kasvaisi. Kiitos. Otetaan Alvar seuraavaksi. Joo, sitten mitä haluaisin BKT-kasvusta itse sanoa on se, että se kysymys siitä, että onko se mahdollista, että BKT kasvaa jatkuvasti. Että se on jossain arvioissa myös laitettu, että aika paljon talouskasvua on oikeasti avittanut vähän se meidän kasvanut energiatehokkuus. Että se saattaisi olla jopa 70-80% välissä siitä vähän kuin BKT-kasvusta, mitä ensimmäisen BKT joudutaan tällä hetkellä katsoa. Mielestäni on täysin oikeaa se, että sanoo, että meidän talous perustuu tällä hetkellä koko ajan siihen kasvuun. Että meidän pitää keksiä joku ehkä systeemi, millä me päästään irti siitä kasvusta, mutta sellaista järjestelmää ei vielä ole. Mutta sitten just se vaara siinä, että meillä ei välttämättä vaan oikeasti se ikuinen kasvu ei välttämättä oikeasti vaan ole mahdollista. Et silloin pitää miettiä, että meidän pitää pystyä myös siinä vähän kuin plateau-vaiheessa tuottamaan hyvinvointia. Sitten tietysti se kysymys esim. Tasa-arvon ja vero-oikeudellisuuden näkökulmasta, että kumpi on muna ja kumpi on kana. Että onko se oikeasti se, että vähän kun se BKT-kasvu tuo tasa-arvoa ja sitten tasa-arvoa siinä, vai onko sitten toisinpäin, että sitten toisaalta on nähty, että Yhdysvalloissa siinä BKT-kasvu on ollut käytännössä kovempaa silloin, kun siellä on ollut se kovimmat marginaaliverot jossain 80% luokkaa, niin kaikkein suurituloisimmilla prosentilla ja promillella, että onko sitten voinut olla kuitenkin se, että silloin kun kaikkein suurituloisimpia on verotettu kaikkein kovimmin, että silloin on saatu oikeasti se kovin se kasvu, että voiko se olla se veron kevennys, mitä nyt paljon Briteissä ja Yhdysvalloissa tehty, niin onko se todellisuudessa, mikä myös syö heidän kasvun mahdollisuuden. Mutta sitten on ehkä taloudessa, kun ei ehkä pysty tekemään sellaisia tuplasokko-otettuja tutkimuksia, että 2 valtioa tekee tälleen ja 2 valtioa tekee tälleen ja kummatkaan ei tiedä, miten ne oikeasti tekee. Ja sitten 10 vuoden kuluttua joku kansainvälinen valuuttarahasto tekee ja sitten sanoo, että hei, me nyt katsottiin teidän luvut ja itse asiassa ne meni paremmin. Ja te teette näin ja sitten, se on vähän, että sitä ei pysty sokko-ottaa ja sitä on vähän vaikea randomoida, että ketkä tekee mitä. Ville, sulla oli puheenvuoro. Joo, siis tosi hyviä kommentteja, paljon samaa mieltä. Ronja sanoi opponoivansa mua, mutta sitten se puhuu just niinku niistä asioista, että ei synny vielä sitä jännitettä, että tietenkin näin, että kasvu ei ole. Ja voisiko niinku nostaa vielä sellaisen, että ihmisten mielissä edelleen tosi vahvasti niin talouskasvu on sitä, että tuotetaan enemmän aineellista krääsää. Sitähän se ei tietenkään niin tarvitse olla niin määritellä. Mä mietin tätä niin ekonomisti, filosofi näkökulmasta, että mitä se BKT on, niin sehän niin yhtä hyvin voi olla niin kuin sitä, että jos me arvostetaan enemmän puhdasta luontoa ja me saadaan enemmän sitä, niin se on talouskasvua parhaimmillaan. Meidän niin kuin vihreän politiikan ydintähän on tietenkin se viedä maailmaa siihen suuntaan, että niin kuin talous ja se, mitä me elämässä haetaan, niin kuin tulisi vähemmän ja vähemmän
aineellisesta ja energiaintensiivisestä ja niin kuin maailmaa kuluttavasta toiminnasta ja niin kuin, enemmän jostain aineettomasta ja sellaisesta, josta on yleensä niin kuin itsen lisäksi hyötyä myös muille niin jos me tullaan onnellisimmiksi sellaisilla tavoilla, jotka kuluttaa tätä planeettaa vähän vähemmän, se on varmasti sellainen asia, mikä me kaikki tässä jaetaan kyllä, että se on ihan meidän ykköstavoitteita. Joo, kiitos. Anna. Niin mä voisin jo kommentoida tähän, että meillä on ollut tuolla vihreiden sisällä keskustelua paljon siitä näistä korjauspalveluista, että kun on ollut aiemmin enemmän suutareita, kivijalkamyymälöitä tai siis liikkeitä tuolla Helsingin keskustassakin, missä on korjattu vaatteita ja tämä teknologia, että jos sulla niin hajoaa vaikka joku tämmöinen kannettava tietokone, niin se joku uuden osan hankkiminen voi maksaa 5 €, mutta sitten se korjaus on, niin kuin, että se ei mene takuun piikkiin. Että me haluttaisiin niin promotoida sitä, että se kasvu tulisi myös tästä korjaus- ja huoltopalvelusta vähän tyyliin, että jos nyt 500 € puhelimesta hajoaa vaikka joku osa, ettei tarvitsisi aina ostaa uutta puhelinta. Ja sitten tässä oli monta pointtia, mutta vielä tuosta BKT:stä, niin muistan aikanaan, kun tein markkina-analyysiä kansainvälisesti suomalaisille vientifirmoille, niin Qatarin BKT oli muistaakseni 10 vuotta sitten maailman suurin sen takia, että siellä oli öljyvienti ja se jaettiin sitten tilastollisesti kaikkien kansalaisten kesken, ja sehän, että jollain valtiolla on öljyvienti, ei välttämättä kerro siitä kansalaisten vauraustasosta mitään. Haluaisin nostaa esiin, jos tekee 7,5 tuntia plus lounastauko ja kotityöt päälle ja lastenhoidot ja lasten harrastukset, niin mun mielestä se 8 tunnin työpäivä on ikään kuin ylimitoitettu ehdottomasti niin kuin nykymaailman vaatimuksiin, missä tavallaan kommunikointi on siirtynyt someen ja se on hyvin niin kuin aivointensiivistä kaikki kommunikointi. Itse haluaisin myös, että vihreiden talouspoliittisessa linjauksessa voitaisiin myös harkita näiden, että jos työpäivää vaikka lyhentäisi 0,5 tunnilla tai tunnilla, niin miten se voitaisiin käytännössä toteuttaa ja miten palkat laskisi, jos laskisi, koska tilastojen tai tutkimusten mukaan kokeiluja, mitä on tehty Britanniassa ja Ruotsissa, niin tuottavuus on noussut sitten sillä, että työpäivä on lyhennetty vähän loppupäästä, niin on sitten ollut kuitenkin tuottavampaa se työn jälki. Roni. Kiitos. Joo, tosi konkreettisia lähtökohtia. Mun mielestä itse asiassa oli myöskin tässä uudessa talouspoliittisessa linjassa, että pitäisi laskea korjauspalveluiden arvonlisävero nollaan, niin se kuulostaa mun mielestä hyvältä. Ja itse asiassa tästä työajasta me ollaan Kirkkonummen vihreissä myöskin tehty esimerkiksi aloitteita tuonne puoluekokouksiin, että kaikilla pitäisi olla mahdollisuus alasta riippumatta valita 80% työaika. Se taisi jäädä siihen, että se tyyppinen linjapaperi on ollut muuten niin kuin uudistumassa. Että ehkä saadaan tästä lisää keskustelua myöhemmin. Haluaisin vielä nostaa tähän niin kuin BKT:n rinnalle toisen keskeisen käsitteen tai käsiteparin, joka on kuluttajien ostovoima. Et kyllähän meillä sen lisäksi, että me puhutaan niin kuin kansantaloudessa paljon BKT:stä, niin me myöskin puhutaan nimenomaan kuluttajien ostovoimasta, jossa niin kuin se ongelmallisuus on jo ihan siinä sanassa sisäänrakennettuna. Se on kuluttaja, joka kuluttaa luonnonvaroja, jotakin konkreettista joka tapauksessa, ja hänellä on ostovoima, hänellä on henkilökohtaista rahaa niin kuin voimakkaasti tehdä tätä kuluttamista, mitä pidetään niin kuin lähtökohtaisesti hyvänä asiana. Mä mietin tätä, että monestikin, että miten niin kuin me jotenkin kansantaloudessa, jossa meillä sitten tulisi tätä kasvua, niin pystyttäisiin ohjaamaan se niin, että se ei lopulta niin kuin erilaisten välikäsien ja niin kuin kansantaloudessa tapahtuvien prosessien kautta sit valuisi siihen kuluttajien ostovoimaan, koska kuitenkin niin kuin fakta on se, että mitä enemmän ihmisellä on rahaa, sitä enemmän hän kuluttaa luonnonvaroja. Eli me saadaan kyllä aikamoista niin kuin semmoista kansanvalistustyötä harjoittaa, jotta tämä niin kuin kytkös tästä oikeasti saataisiin rikki. Mutta tietenkin esimerkiksi tämmöiset korjauspalveluiden verotusta koskevat ratkaisut olisi linja siihen. Joo, ennen kuin mennään nyt enemmän noihin yksityiskohtiin, niin mainitsit tuossa Ronja myös tuon donitsitalouden tuossa aikaisemmin, niin haluaisitko vähän vielä avata tätä käsitettä? Joo, käsittääkseni Kate Raworth, brittiläinen taloustieteilijä, on sen mallin kehittänyt tuossa reilu 10 vuotta sitten. Ja ajatus on, että sen sijaan, että
kaikille uusille taloustieteen opiskelijoille ensimmäisenä heidän tyhjään mieleensä, niin kuin hän kirjan alussa kuvaili. Eli se, mikä siinä on sitä sokerista hyvää, niin se on se, mikä olisi se hyvä talous. Ja keskellä oleva reikä on se, mikä pitää niin kuin täyttää. Siellä on sosiaalisia faktoreita, siellä on nimenomaan terveyttä, koulutustasoa, elinikää, tämän tyyppisiä seikkoja, mitkä pitää täyttää, että päästään sitten siihen sokeripuoleen. Ja sitten taas siellä niin kuin sokerin ulkopuolella on sitten taas ne maailman asettamat reunaehdot, mistä ei saisi mennä yli. Esimerkiksi merten happamoituminen, ilmastopäästöt, luonnon monimuotoisuuden heikkeneminen, tämän tyyppisiä seikkoja. Ja mä monesti käyn lukiovierailuilla puhumassa kestävästä kehityksestä ja käytän tätä mallia. Pyydän lukiolaisia ottamaan 2 eri maanosasta minkä tahansa valtion ja vertailemaan sitten näitä 2 maanosan donitseja. Ja siellä näkyy tosi vahvasti se korrelaatio, että ne maat, jotka täyttää ne sosiaaliset reunaehdot siellä sisällä, niin myöskin menee sieltä ulkopuolelta vahvasti yli. Eli näillä asioilla näyttäisi olevan yhteys. Ja nyt se maailman suuri ongelma on se, että mikään maa ei ole päässyt siihen Donitsiin, Costa Rica on lähimpänä, mutta että oikeasti pystyttäisiin luomaan semmoisia talousmalleja, että ei ylitetä luonnon reunaehtoja, mutta täytetään ne sosiaaliset sisäehdot. Kiitos. Monet tutkijat on ehdottanut donitsitalouden lisäksi myös tämmöistä niin kuin kohtuutalousajattelua, eli nimenomaan tätä, että kulutuksesta ja talouskasvusta ei tulisi enää pitää niin kuin talouden pääasiallisena tavoitteena, vaan käytännössä niin kuin supistettaisiin tämmöiselle ympäristölle haitallisia tuotannonaloja ja sitten myös kasvatettaisiin sitten tällaisia ympäristön kannalta parempia. Ja näissä molemmissa tosiaan tämä peruslähtökohta on siis se, että maapallon kantokykyhän on ylittynyt niin kuin tässä ihmisen taloudellisen toiminnan myötä jo hyvin monella eri osa-alueella. Ilmastokriisin lisäksi myös niin kuin luontokato ja esimerkiksi merten happamoituminen ja kemikalisoituminen ja monet muut tämmöiset planetaariset reunaehdot on ylittyneet. Ja tästä mä ehkä niin kuin, haluaisin vielä niin kuin nostaa tämän, että kun puhutaan aineettomista palveluista, niin kyllähän käytännössä kaikilla palveluilla on aina aineellinen perusta. Eli kuitenkin kulutetaan energiaa ja luonnonvaroja vaikkakin vähemmän. Tuosta saataisiin tuosta ostovoimasta ehkä niin kuin hyvä tämmöinen aasinsilta näihin tulo- ja varallisuuseroihin. Niin meillähän on valtiontaloudet on kasvaneet globaalisti niin kuin hyvin paljon, mutta sitten käytännössä tuntuu, että tavan kuluttajan ostovoima ei välttämättä ole juurikaan kasvanut, ja sitten taas toisaalta, niin kuin Alvar sanoi, niin vaikka Yhdysvalloissa niin tuloerot on kasvaneet ihan tosi radikaalisti. Niin mitäs näkemyksiä tuloeroihin ja varallisuuseroihin? Ottaako Ville vaikka tästä? Uskallisit antaa mulle avauksen. Mä kerron tämmöisen pienen tarinan, kun me tuolla väännettiin just tätä Allu mainitsemaa talouspoliittista linjapaperia tuolla puoluevaltuustossa marraskuun viimeinen päivä. Kello 23 illalla, kun oli semmoinen 13 tuntia kokoustettu. Ja jossakin siinä, kun väännettiin, että mitä sanamuotoja mihinkin riville sitä ohjelmapaperiin tulee, niin tulin sitten todenneeksi hetkinen, että itse asiassa mun mielestä tuloerojen kaventaminen on huono poliittinen tavoite. Mä en halua sitä tähän, en enää muista mistä oli kyse. Aiheutti jonkinlaisen tunnereaktion ja mä oon sitten sen jälkeen joutunut vähän selittelemään, mitä tarkoitan. Se oli varmaan todella väärä paikka käydä syvällisiä filosofisia keskusteluja talouskäsitteiden perimmäisestä olemuksesta. Mutta mä edelleen seison tämän takana. Eli mun mielestä tässä on kyse ihan samasta asiasta, kuin minkä takia mun mielestä nyt sitten bruttokansantuotteen maksimointi on huono poliittinen tavoite. Eli me ei saada jämähtää tässä tuloeroissakaan siihen, että mitä ne rahalliset helposti mitattavassa olevat transaktiot ja niihin helposti niin kuin vertautuvat arvot on, niin ei sen enempää tuloissa kuin varallisuudessakaan, vaan meidän pitäisi oikeasti olla kiinnostunut 3 asiasta, jotka siellä niin kuin taustalla vaikuttaa. Ensinnäkin meidän pitäisi olla kiinnostunut hyvinvointieroista. Eli niin kuin Rania puhui todella hyvin tuossa alkuvaiheessa siitä, että mitä me oikeastaan niin kuin halutaan ihmisille. Me halutaan niille hyvää ja terveellistä ruokaa pöytään ja me halutaan niille mukava ja turvallinen koti, missä asua, ja me halutaan niille mielekästä tekemistä ja yhteisöllisyyttä ja osallisuuden kokemusta ja
tämmöisiä asioita. Voitte lisätä jotain siihen listaan, jos haluatte. Ja sitten kun me pystytään tarjoamaan nämä ihmisille, niin mitä ihmeen väliä niillä tuloeroilla on tai varallisuudella. Ja nyt mä niin kun, siis tiedän sen varauksen, että silloin kun tuloerot on todella suuret, niin se voi vähentää esimerkiksi sitä osallisuuden kokemusta. Tämä on ihan selvää, että siis siellä on takaisinvaikutuksia, mutta niin tämä peruskuva pitää muistaa, että se mistä me ollaan kiinnostunut on se ihmisten hyvinvointi. Ja sitten niissä hyvinvointieroissa on sitten niin samantyyppiset keskustelut edelleen syntyy siitä, että onko meitä kiinnostaako meitä niiden erojen lisäksi meille se muoto, että onko se niin, että meillä on niin kuin paljon, joilla menee suunnilleen yhtä hyvin ja sitten muutamilla menee tosi paljon paremmin. Se ei välttämättä joidenkin mielestä ole yhtä paha tilanne kuin, että meillä on päinvastoin, että meillä on paljon ihmisiä, joilla menee suunnilleen yhtä hyvin ja sitten joitakin, joilla menee tosi paljon huonommin. Tästä nousee tämmöisiä keskusteluja, mutta tämä oli pääpointti, että tämä on semmoinen, mikä meidän pitäisi olla meidän fokuksessa. Toinen asia, taloudellinen valta ja sen keskittyminen. Ja tässä pitää tajuta se, että meillä on nyt niin kuin tämä Elon Musk, joka tekee tämän pointin selittämisen tosi paljon helpommaksi nykyisin. Mutta se olennainen kysymys ei ole se, että montako miljardia täsmälleen hänen omaisuutensa on. Et jos hänellä olisi vaikka nyt 500 miljardia velkaa, joka tulisi tänään, kautta siis sitä kautta, että sä voit myydä omaisuutta ja voit ostaa sillä ja rakentaa isoja palatseja itsellesi ja tehdä mukavamman elämän. Mutta se tulee myös niinku siitä, että sä oot jossakin organisaatiossa, jossakin asemassa. Tämä on sellainen asia, että myöskään niinku meidän ei pitäisi tavallaan vierastaa sitä, että me ollaan helposti kateellisia ihmisille, jotka on rikkaita tai joilla menee tosi hyvin. Mutta me ei olla niille yrityksille. Ja sitten siellä niin kuin valtavassa megayrityksessä on kuitenkin joku yksi ihminen, joka käyttää valtaa sellaisella tavalla, jota me ei ollenkaan nähdä. Eli se valta on paljon laajempi kysymys kuin pelkästään se, että mikä jossakin tilastossa päätyy jonkun henkilön varallisuudeksi. Sitten on kolmaskin asia, josta meidän pitää olla kiinnostuneita. Tämä on se, mikä tekee minusta tässä asetelmassa oikeistovihreän. Mä puhun aina myös tästä, on sitten kannustavuus. Eli meidän pitää myös kiinnittää huomiota siihen, että minkälaiset kannusteet meidän systeemissä syntyy sille, että ihminen tekee enemmän töitä itsensä ja yhteiskunnan edes. Siis me kaikki varmaan tajutaan se, että jos me kokonaan poistettaisiin ne tuloerot, niin sehän tarkoittaisi sitä, että me vietäisiin ihmisiltä mahdollisuus vaikuttaa omalla työllään omaan hyvinvointiinsa ja parantaa sitä, tai toisten hyvinvointiin. Sen takia siis, tästä nousee sellainen asetelma, jossa meillä vaan on pysyvä jännite. Me ei voida mennä mihinkään ääripäähän. Me ei voida tasata tuloeroja tai niitä eroja täysin tavallaan, että jos meidän pitää jollain tavalla pystyä palkitsemaan niin ihmisiä niistä valinnoista tai siitä työnteosta, jota ne tekee. Mutta samaan aikaan meidän pitää löytää keinoja, että varsinkin, siis mä itse kiinnitän aina eniten huomiota sinne, miten siellä pohjalla menee. Eli miten ne yhteiskunnan jäsenet, jotka on se heikoimmassa asemassa, että miten me pystytään varmistamaan, että heidän hyvinvointinsa on riittävän iso. Tavallaan se mun näkökulmasta se, että jollakin menee niin kuin super paljon vielä paremmin, niin se ei ole niin kiinnostava kysymys. Sen sijaan se valta on todella kiinnostava kysymys, miten se keskittyy. Tämmöinen tässä mä varmaan puhuin jo liian pitkään. Kiitos, tämä oli tosi hyvin avattu kyllä mun mielestä ainakin noita onko tähän muilla kommentteja? Joo, mä voisin sanoa tähän, että ehkä, tai siis kompaan Ville, että jos absoluuttinen köyhyys on määritelty 1400 € kuukaudessa ja tämä, mihin mä viittasin tuossa, mikä sai mut lähtemään politiikkaan, että mun naapuri sai 700 € kuussa, niin se on kuitenkin puolet siitä. Ja Leo Stranius vihreistä on tosi hienosti tällä viikolla oli radiossa puhumassa just siitä, että jollekin perheelle, joka käyttää vaikka 10-15 € päivässä ruokaa, niin heille 5 € nousu päivittäisessä rahankäytössä on tosi suuri. Ja sitten taas jollekin, joka tienaa tosi hyvin, niin joku 5 € päivässä ei ikään kuin merkitse mitään. Että tähän kannattaisi kiinnittää huomiota, että on kuitenkin tosi paljon ihmisiä ja ehkä nykyään näiden leikkausten myötä myös opiskelijoita, jotka tavallaan elää köyhyysrajan alapuolella. Ja sitten
pyysin briefiä eilen, niin sain tämmöisen pointin vielä tuolta Euroopasta, että tämä keskiluokan tilanne Suomessa, kun meillä on vielä niin kuin pariskuntia, joista toinen saattaa olla äitiyslomalla tai työttömänä ja toinen tienaa 7500 on vaikka niin kuin keskijohtoa ja maksaa 35-40% veroa, niin Suomessa ei siihen saa mitään verohelpotuksia, vaikka olisi 2-3 lasta hoidettavana, kun taas Ranskassa ja Saksassa saattaa olla, että veroprosentti puolittuu sen takia, että puoliso ei osallistu tienaamiseen yhtään. Ja tähän kannattaisi tämä nimenomaan keskiluokan ostovoima, joka kuitenkin pyörittää kaikkia lounasravintoloita ja muita palveluita ja kulttuuripalveluita näin leikkausten keskellä, niin pitäisi kiinnittää tähän keskiluokan ostovoimaan niin kuin huomiota. Alvar. Siis ehkä se samaa mieltä siinä, että kokonaan tuloeroja ei kannata ottaa pois. Siis just tärkeähän pointti on se vähän kuin valta, mikä tulee yleensä siis rahasta, mutta se voi tulla myös tietyllä muuta kautta. Mutta se mikä on myös aina hyvä muistaa vähän kuin tuloerojen vähän kuin kasvussa ja varallisuuden kasvussa, että siinä just, että siinä liian suureen ääripäähän ei kannata mennä. Mielestäni Peter Turchinil End of Times-kirjassa hän tosi hyvin tuo vähän kuin historiallista näkökulmaa siihen, että missä on katsottu, että itse asiassa melkein ainakin kaikissa, mitä hän toi esille, mitä hänen tutkijaporukkaansa oli löytänyt, niin historiallisissa vallankumouksissa, sisällissodissa, muissa tällaisissa lähes sisällissotatilanteissa, niin sitä on edeltänyt yleensä sellainen hyvin suuri varallisuuserojen kasvu, joka sitten, missä kaiken vaarallisinta on just se vähän tietyllä tavalla vähän kuin varsinkin rahaeliitin ja muun vähän kuin taloudellisen valtaeliitin huomattava kasvu, joka sitten tarkoittaa, että vähän kuin ihmisiä, jotka haluavat poliittisille valtapaikoille ja kello on rahaa, kustantaa itselleen poliittisia valtapaikkoja mahdollistavat kampanjat. Heidän määränsä nousee, mutta niiden paikkojen määrä ei nouse. Se on tuolileikki, mikä vähän koko ajan vaan kuristuu. Se on 10 tuolia ja äkkiä 10 000 leikkiä siinä, niin se peli muuttuu likaiseksi, mikä nähdään Yhdysvalloissa. Sitten tulee sitten vähän kuin vastaeliittiä, mikä on just Elon Musk vai Barron, kaikki sellaiset, jotka yrittää sanoa, että hei, me ollaan kansanmiehiä. Joku se Stephen Barronkin, hän on IV-leagoita, siis kaikkein korkeimman tason yliopistosta valmistunut. Että hän on itse oikeasti sieltä eliitin sisältä, mutta hän ei saanut sitten sellaista vähän kuin valtapaikkaa, mitä hän kokee, mihin hän olisi oikeutettu sen eliitin kautta, jolloin hän alkaa sitten kapinalliseksi ja alkaa lietsoa sitä köyhempää ihmismassaa. Ja sitten tietysti siinä on se, että siinä pitää olla sellaista köyhää ihmismassaa, kuka kokee suhteellisesti köyhyyttä, joka katsoo, että hei, mun isoisällä on mennyt paremmin, niin isoisä on pystynyt yhden henkilön tuloilla ostamaan kodin, elättämään perheen, ja nyt minä en pärjää, vaikka meidän taloudessa on 2 tuloa, me ollaan silti koko ajan köyhyydessä, ei voida edes haaveilla lasten hankkimisesta silleen, että he pärjäisivät. Että tällä tavalla, että siinä tuloiden tasoituksessa on just se, että sieltä otetaan sieltä korkeammalta tasolta ja varmistetaan se matalamman tason vähän kuin pärjääminen, ehkä rumasti sanottuna leipää ja sirkushuveja tyylisesti, mutta luonnollisesti se, että se kannustin pitää tietysti säilyä siihen vähän kuin myös vähän kuin toimintaan, että ei sellaisia vähän kuin nollaeroihin ei luonnollisestikaan kannata pyrkiä. Joo, että mä ihan nopeasti kommentoin tuohon, että mä olen tosi samaa mieltä tuosta niin kuin sun kuvauksesta Amerikan tilanteesta. Ja niin kuin, jos mä itse välillä vedän sellaista linjaa, että vähän Gini-indeksin taso tai tämmöinen, ja muuten niin kuin nämä on siis, vaikka mä puhun tätä, niin nämä on tietysti hyödyllisiä käsitteitä ihan niin kuin PKTkin. Mä en tiedä mikä se on optimaalinen taso, mutta mun oma niin kuin aavistus on se, että se on jossain aika lähellä tätä niin kuin pohjoismaista tasoa, missä nyt ollaan. Tavallaan, niin kuin, jos me oltaisiin Amerikassa, niin mä olisin varmasti samalla siellä vasemmistoleirissä ja niin kuin huutamassa, että nyt tämä on mennyt liian pitkälle, mutta niin kuin, kun me ollaan tässä niin kuin suomalaisia pohjoismaisia. Ja niin kuin, yksi asia, mitä mä korostaisin, on se, että meidän täytyy nähdä se niin kuin tämä ei ole pelkkää talouspolitiikkaa, vaan niin koko kulttuurin projekti, jossa meillä on jotain tosi vahvaa Suomessa ja Pohjoismaissa, mikä on niin kuin se, että meidän niin kuin toiminnasta suhteellisesti ehkä vähemmän kuin jossain muualla kanavoituu siihen sellaiseen ylellisyyteen. Ja siis joissain maissa on niin, että kun ihminen saa pikkusen ylimääräistä, niin se heti ostaa jotain, niin kuin, minkä funktiona on pelkästään signaloida sitä, että mulla menee paremmin kuin on naapureilla. Ja niin, tämä on niin meillä suhteellisesti vähäisempää, ainakin oma kokemus on tällainen. Se on tavallaan koko kulttuurin projekti ohjata asioita siihen suuntaan. Jos mietitään, niin kuin niitä
Amerikan rikkaitakin, niin sielläkin, niin kuin, että miten me voitaisiin luoda sellainen maailma, että sitten kun ihmisillä menee niin superhyvin, niistä tulisi tällaisia niin kuin Bill Gatesia, jotka niin kuin miettii, että ne lahjoittaako ne rahojansa niin kuin lääketieteeseen vai luonnonsuojeluun. Ja niin kuin, että kyllähän niitä mahtuu maailmaan vaikka kuinka paljon, mutta meillä ei näitä Elon Muskeja ei mahdu maailmaan yhtään lisää. Roni. No, kiitos, tosi mielenkiintoisia ajatuksia. Ensinnäkin toi just, että miten voisi irrottaa vallan ja rahan, niin enpä tiedä, mutta se pitäisi ehdottomasti tehdä. Mietin tätä niin kuin kannustavuutta, että voisiko meillä olla sitten jotenkin tämän kulttuurimuutoksen kautta myöskin, että ihmiset hakisivat sen kannustavuuden jostain eri asiasta kuin siitä rahasta, että tavallaan, että onko nyt jo tällä hetkellä, niin kuin ainakin mun mielestä, joku voi olla kiusallisen rikas ja käyttää niitä rahoja niin kuin kiusallisesti, eli niin kuin tavallaan tavoilla, että vaikka hänellä kuinka olisi niitä rahoja, niin hän ei silti saisi niitä käyttää oikeastaan enää mihinkään, koska hänellä ei ole enää mitään ekologista tapaa tehdä sitä. Mikä tekee mulle myöskin henkilökohtaisesti sen, että mulla ei ole oikeastaan minkäänlaista erityistä insentiiviä tienata enemmän, koska mä luulen, että mä en niin kuin pystyisi pitämään kiinni niistä rahoista. Toisaalta se ei niin kuin sit kannusta mua, tai tavallaan voisinhan mä kannustua siitä, että sit mulla on enemmän valuuttaa lahjoittaa eteenpäin, mutta sitten toisaalta niin epäitsekäs mä en myöskään ole. Mutta ehkä niin kuin enemmän kuin etsii näitä esimerkkejä itsestään, niin yleensä se on ehkä vähän vaarallista, on se, että Olli Rehn hermostui siihen, että suomalaiset, jotka voisi tehdä täyspäiväistä työtä, ei sitä aina tee. Ja erityisenä niin kuin esimerkkiryhmänä tästä oli lääkärit, jotka niin kuin siirtyy yhä enenevissä määrin 80% työaikaan. Ja periaatteessa niin kuin sit, jos me nähdään, että se raha on se, mikä kannustaa ihmisen, niin tämähän on täysin epäloogista, koska heillä on myös hyvät palkat, he voisivat tehdä vielä paljon enemmän rahaa. Mutta onko siinä sellainen ihmisryhmä, joka tavallaan kokee elämänsä merkitykselliseksi, he kokee uransa merkitykselliseksi ja tekemänsä järkeviä asioita. Sitten he tienaa kuitenkin, no siis huomattavan paljon, lääkärit ainakin osa, että sitä kautta niin kun, tavallaan pystyy sitten ehkä helpommin kuin moni muu tekemään semmoisen niin 80% siirtymisen ratkaisun. Mutta tämä on mun mielestä niin tämä kiinnostava ilmiö, kun se tuli esille. Välihuominen siis tuohon, jos itse teen myös 80%, mulla on muuten tietysti sellainen normaali työaika 38,5 tuntia viikossa, sitten tietysti 80%. Kannattaa muistaa, että suurin osa lääketieteellisistä erikoisaloista, varsinkin keskussairaala- ja yliopistosairaalatasolla, niin se työaika on hyvin kieroutunut. Mielestäni AY-liikkeen lääkäriliitolla on vähän sellaista ongelmaa, että siellä lääkäriliitossa on paljon ylilääkäriporrasta, erikoislääkäriporrasta, jotka teettää sitten tietysti muilla portailla sitä työtä, mutta siis sehän on 38,5 tuntia plus päivystykset päälle, joka lääkärityösopimuksessa, siinä yleissopimuksessa on, että hyvinvointialue voi vaatia 5 päivystystä, mitkä voi olla 24 tunnin päivystyksiä, ja nämä tulee sen virka-ajan päälle, joka tarkoittaa, täällä esimerkiksi lastentautien ylilääkäri joskus laski sen lastentautien erikoistuvien sen työaikarasitteen, joka tarkoitti, että he oli 60-70 tuntia viikossa töissä, jos he teki kaikki ne 5, mikä on pakollista, mistä työntekijä ei voi kieltäytyä, koska sitten se on vähän kuin irtisanomisperuste, jos se kieltäytyy töistä. Sitten tietysti saatetaan tehdä jopa yli 5 päivystystä virka-ajan päälle, mutta sitten tietysti on sovittu yleensä, että niistä tulee vielä vähän kuin ekstra korvauksia. Mutta käytännössä se, että hyvin monet lääkärit, jos he tekee 80% työaikaa, niin he tekee todellisuudessa yli 38,5 tuntia silti töitä. Ja tässä on vähän kuin naurettavaa on se, että oli se joku se Wolt-kuski, joka teki joku 60 tuntia viikossa töitä, jolloin Migri ilmoitti, että tämä on ihan mahdotonta, ei kukaan voi vuosia tehdä tällaista työmäärää, että hän ei saanut tuoda perhettään Suomeen, koska Migrin mukaan se oli mahdotonta, että joku tekee. Ja sitten meillä on ammattikunta, jolle se on normaalia. Ja sitten tietysti ammattikunnan sisällä on ihmisiä, ketkä boostailee, että silloin kun olin nuori joskus 60-luvulla, niin silloin päivystettiin viikkoputkeen ja nähtiin perhettä ehkä jouluna. Okei, no täällä ei ollut ihan niin suoraan sit mun pointtiin tämä syyt, mutta oli hyvä kuulla. Joo, kiitos. Palataan vähän noihin varallisuuseroihin ja tuohon varallisuuden kasautumiseen. Eli usein tämä varallisuuden kasautuminen, niin laitetaan niin kuin nykymuotoisen kapitalismin niin kuin sisäänrakennetuksi ominaisuudeksi. Ja sitten aina jos kritisoi kapitalismia, niin sitten joku nostaa kommunistikortin ja siihen on jotenkin tosi vaikea niin kuin päästä niin kuin käsiksi, mutta sitten samalla niin kuin, markkinat on kuitenkin pikkasen eri asia kuin, niin kuin kapitalismi. Ja
haluaisiko joku ottaa kantaa, että miten tästä niin kuin varallisuuden kasautumista voisi päästä eroon, mutta silti niin kuin samalla säilyttää esimerkiksi markkinoiden hyvät puolet? No, mä haluaisin just sanoa tuohon just sen, että se varallisuuden kasautuminen voi merkitä investointeja uuteen teollisuuteen, uuteen teknologiaan, jos ajatellaan tämmöisiä 100 vuotta sitten vaurastuneita teollisuussukuja, jotka on rahoittanut vaikka kulttuurisia projekteja, niin jos vertaa siihen ajatukseen kommunismista, missä kaikki saa saman palkan, niin se ei kuitenkaan välttämättä ole ideaali sen kannalta, että me halutaan kehittää uutta ja investoida uuteen teknologiaan, tai me halutaan, että on ihmisiä, yksilöitä, mistä Ville just sanoi, että joilla on enemmän varallisuutta, jotka voi sitten tavallaan mahdollistaa muille tekemisen tai muiden yritysten rahoittamisen, mutta markkinan toiminta, kyllä edelleen kuulun näihin, jotka ajattelee, niin kuin Joe Biden tuossa viimeisessä puheessaan, että se keskiluokan ikään kuin ostovoima, niin kauan kuin he ei kuluta tämmöiseen krääsään tai mihinkään, tai niin kauan kuin se ei ole bilemekkokulttuuri, joka kuluttaa vaikka luonnonvaroja, kun on laskettu esimerkiksi, että vaatteiden tuotanto kuluttaa hiilijalanjäljestä 35-40%, niin itse ainakin pidän samoja vaatteita 2-3 vuotta, mikäli ne ei hajoa tai mikäli laatu ei ole ollut alun perin niin huonoa, että vaatetta ei voi enää pitää. Sitten toisaalta niin tämmöinen keskiluokan ostovoima niin kauan kuin se menee just palveluihin, kulttuuriin, korjauspalveluihin, eikä välttämättä semmoiseen luonnon kuormittamiseen, mistä toi just Ronja sanoi, että jos hänen palkka nousisi, niin se voisi mennä johonkin huonoon kulutukseen tai semmoiseen, mikä sitten ei ole ekologisesti kestävää. Mutta kuitenkin meillä on yhteiskunnassa paljon tahoja, jotka tarvitsevat sitä ostovoimaa, että meillä pyörii palvelut ja infrastruktuuri ja muu. Joo, mietin tuohon, että muistat kirjailija, kuka olisi sen Donitsitalouden luonut, mutta hän oli tuonut sellaisen ajatuksen, mitä on ilmeisesti jossain päin maailmaa myös välillä käytetty. Että sitten vaan se ajatus, että sellainen, että sen varallisuuden kasautumisen estämiseksi tulisi sellainen, että periaatteessa sellainen jemmattu varallisuus, niin se vähän kuin menettäisi koko ajan tietyllä tavalla arvoa, mikä sitten myös ehkä tekisi sen, kun mietitään vähän, että meidän taloushan pyörii sillä, että raha pyörii taloudessa. Ja sitten jos sä jemmaat johonkin tileille tai osakkeisiin tai johonkin huomattavan varallisuuden, niin sehän on pois siitä pyörinnästä. Käytännössä sellaisia malleihan on ehdotettu, en tiedä kuinka helppo ne on tietysti varsinkaan millään rysäyksellä tuoda sitten vähän olemaan, mutta käytännössä just sellainen, että se kerrytetty varallisuus ei olisikaan sellaista tietyllä tavalla sitten niin ikuista. Mä heitän sellaisen provokatiivisen huomion tässä, että itse asiassa mä ajattelen, että keino hillitä tuota varallisuuden keskittymistä itse asiassa vaatii sitä, että meidän pitää helpottaa sen varallisuuden siirtymistä yrityksistä ihmisille. Eli tavallaan niin kuin, nyt me ollaan hirveän kateellisia henkilöille, niin luonnollisille henkilöille, mutta sitten meillä on systeemi, joka suosii ei-luonnollisia oikeushenkilöitä luonnollisten sijaan. Ja tässä puhutaan niin kuin verotuksesta ja kaikenlaisista. Ja että tavallaan niin kuin, me annetaan yritysten kilpailuttaa valtioita keskenään verotuksellisilla ja yritystukiin liittyvillä asioilla. Ne maksaa tosiaan tosi vähän veroa ja se tavallaan se keino päästä sinne kasautumisen estämiseen ja tavallaan matalamman vai Irlantiin vai Viroon vai Ruotsiin. Ja sitten niin meidän poliitikot sitten juoksee kilpaa semmoista, että hei, me annetaan teille tämmöisiä tukiaisia ja tämmöisiä verohelpotuksia ja me lasketaan meidän yhteisöveroprosenttia, koska niin me mieluummin halutaan teidät tänne. Tämä on se niin kuin iso kuva siinä. Ja sitten me kompensoidaan sitä sillä, että sitten me kiusataan niitä omistajia vähän lisää. Tämä on tavallaan niin semmoinen hölmöin asia. Ja siis se olisi niin kuin helppo ratkaista, jos meillä olisi niin kuin globaali talous tai edes niin kuin EU-tasolla pystyttäisiin päättämään tästä asiasta. Niin kuin, se olisi niin kuin fiksua, että sen sijaan, että ne käytännössä maksaa 15% tuloksestaan tai sitä luokkaa, niin kun huomioidaan kaikki tekijät, niin me voisi periä niiltä 25%, niin meillä olisi niin siinä aika paljon enemmän pelimerkkejä. Ja sitten nimenomaan se, että ei olisi kannusteita
rakentaa monimutkaisia asioita, sitten kätkee sen omaisuuden jonnekin. Sitten toinen, niin kuin, että kun puhutaan varallisista arvoista, niin ne koostuu tietysti, ne muodostuu markkinoilla, se riippuu korkotasosta, se riippuu sen yrityksen. Toinen asia on just tämä, että verotaan sitä yritystoimintaa vähän enemmän, niin sen markkina-arvo laskee. Se ei tietysti nyt ole tavoite, mutta myös vastaavasti niin kun, ne ei ole muuta kuin niitä tulevia tulovirtoja, mistä markkina-arvo tulee, ja tavallaan niin kuin sen jakautumista nyt säätelee kaikenlaiset poliittiset päätökset. Mutta ennen kaikkea mä näen, että se läpinäkyvyys ja se niin kuin valtakeskittymien ehkäiseminen, se vaatii sitä, että meidän pitää nähdä, että ei ole mitään syytä suosia monimutkaisia organisaatioita yksinkertaisen sijaan. Ja Roni. Joo, kiitos. Finnwatch, just luin, he on tehnyt ehdotuksia hallitukselle nyt, kun hallitus etsii näitä kasvutoimia, niin heillä oli itse asiassa niin kuin ehkä tämmöisiä vähän toppuuttelevia pointteja, mutta yksi oli tästä suomalaisesta osinkoverotuksesta, että se ilmeisesti on varsin alhainen tällä hetkellä niin kuin verrokkimaihin verrattuna, ja useissa eurooppalaisissa valtioissa on nostettu osinkoverotuksen tasoa, on katsottu, että ne yritykset ei sitä kuitenkaan sitten lähde, ja onhan meillä niin kuin valtiona muitakin kilpailuetuja kuin ainoastaan niin kuin, verotuksen taso, että kyllä sen verran luotetaan suomalaiseen yhteiskuntaan ja siihen, mitä pystytään yritykselle tarjota vakautta ja korruptoitumattomuutta ja muuta, että meillä on muutakin. Ja sitten myöskin tämä, mikä oli myös siinä vihreiden talouspoliittisissa linjauksissa, että meidän siinä osinkoverotuksessa on myös nimenomaan sellaisia yrityksiä koskevia verohelpotuksia, niin kun, jotka on vielä sen tyyppisiä yrityksiä, jotka nimenomaan ei lähde pörssiin eikä ole näitä kansainvälisesti kilpailtuja yrityksiä. Että kyllä siinä varmasti on semmoista korottamisen tarvetta. Ylipäänsä siis alkuperäiseen kysymykseen, siis verotus on se, millä meillä pystytään tasaamaan tuloeroja ja sit tähän ehkä voisi nostaa myöskin sen Piketin suuren ajatuksen toissa vuosikymmeneltä, että tosiaankin nykymaailmassa periminen on se niin kuin vaurauden kasaantumisen keskeinen tekijä yksilötasolla, niin se jatkuu niin kauan, kun sille ei tehdä mitään, että tavallaan ihmisten rikkaus yhä enenevissä määrin tulee suvun perintönä. Niin kyllähän tässä verotus on se, millä kaikkea voidaan haluttaessa puuttua. Otetaan Alvari sitten Ville. Ja tässä on siis kansainvälisesti ilmeisesti niin meillä on tullut jotain pientä vähän kuin edistystä, että ainakin BRIC-maiden ilmeisesti painostuksesta saatiin joku vähän kuin minimi verokanto. Joo, se sitten helpottaa. Ja sitten on siis tosi samaa mieltä siinä, että just, että meillähän on nyt se vähän kuin järjestelmä, joka suosii sitä, että vähän kuin henkilökohtainen varallisuus kannattaa melkein laittaa johonkin pöytälaatikkofirmaan, joka kannattaa se pöytälaatikkofirma laittaa johonkin holdingiin toiseen pöytälaatikkofirmaan, että saa vielä pienemmän veroprosentin, että käytännössä että just se, että kun me suositaan liikaa sitä yritysvarallisuutta verrattuna henkilökohtaiseen varallisuuteen, niin se just piilottaa sitä ärsyttävällä tavalla, ja sitten se luo vähän kuin tietyn varallisuuden ylittäville ihmisille ihan vähän kuin myös törkeitä vähän kuin mahdollisuuksia laskea omaa verotusta, ja sitten tietysti myös sellaisia käyttämään sitä kikkaa sit oman verotuksensa madaltamiseen, vaikka ymmärtäisi, että se alkuperäinen ajatus on, että tuetaan niitä yrittäjiä, jotka oikeasti ottaa henkilökohtaisen riskin perustamalla yrityksiä, joka vaatii sitten vähän kuin rahallista panostusta siihen alkupääomaan. Joo, jos mä käyn nyt lukuja vähän läpi, siis jo tuossa ensinnäkin osinkoverossa mä myönnän, että siellä on kummallisuuksia, niin kuin se pörssilistautumiskynnys, että me suositaan sitä, että yhtiö ei listaudu pörssiin, mikä on tosi hassua. Mä olen itse sitä mieltä siis, että parempi olisi poistaa osinkoverotus kokonaan ja verottaa vain niitä yrityksiä. Tämä systeemihän meillä oli siis 90-luvulla ja 2005 taisi tulla muutos. Jos me vertaan näitä asioita, jos mä olen niin sijoittaja, ajatellaan, että mä olen sijoittajien kollektiivi, jolla olisi vaikka niin yrityksiä, jotka tekee miljardin verran tulosta, niin 2000-luvun alussa niin siitä olisi mennyt heti 280 miljoonaa veroa, vai 290 miljoonaa taisi mennä se yhden muutaman vuoden ajan. Ja sitten sen jälkeen oli ihan sama, että miten mä siirtelen niitä rahoja itseni ja yrityksen välillä. Nykyisin tilanne on se, että siitä menee vain 200 miljoonaa veroa sieltä yrityksen puolelta. Ja sitten sen jälkeen mä voin päättää, että maksaks mä
itselleni osinkoja vai ei. Ja suurin osa ei maksa kuin vähäsen. Jos mä maksan 30% siitä, niin siitä tulee semmoinen, onko se 69 miljoonaa vai mitä lähtee veroja. Joten mä voin niin maksaa vähemmän veroja kuin ennen. Ja silti niin kuin se verojärjestelmä vaan kiusaa mua enemmän. Eli jos mä mietin sitä, että sijoittaisiko nyt tuonne lisää ja niin kuin odottaisin sieltä noin paljon tuottoja, niin mä en voi laskea saavani siitä kuin semmoinen 53% itselleni siitä. Että jos se firma myöhemmin tekee miljardin tulosta, niin sitten niin kuin mulle tulee siitä 530 ja valtiolle pitää niin kuin 200 miljoonaa menee heti ja sitten 270 pitää panna sivuun sitä varten, että se menee myöhemmin. Tämän takia niin kun, tässä on niin semmoinen ilmainen lounas, mikä olisi vaan mennä peruuttaa sinne takaisin, että tämähän on tosi hölmö. Käytännössä meillä on siis, puhutaan siis koko valtakunnan mittaluokassa, siinä on suuruusluokkaa 40 miljardia se tulos ja sitten se on niin kun, me voitaisiin periä siitä yli 10 miljardia helposti yhteisöveroa, mutta me peritään vaan, onko se nyt luokkaa 7-8, ja sitten me niistä osinkotuloista ei saada kuin vähän reilu miljardia. Eli se on tavallaan ihan näpertelyä se osinkojen verottaminen, koska sitä ei oikeasti sitä rahaa kerry, mutta sen sijaan siitä niin kuin haittavaikutuksia siitä tulee paljon. Eli tässä on niin kuin semmoinen useiden miljardien verotuki, joka me maksetaan siitä hyvästä, että yrityksen omistajat hallinnoi sitä varallisuuttaan siellä yrityksen sisällä, eikä siirrä sitä pois sieltä. Ja tämä on niin kuin siis erittäin haitallinen tuki sen takia, että se myös niin kuin haittaa esimerkiksi tämä vihreätä siirtymää. Että jos se raha syntyy jossain öljy-yhtiössä, niin sitä ei sitten kannata siirtää sieltä öljy-yhtiöstä pois johonkin uusiutuvan energian tai jonkun hyödyllisen teknologian kehittämiseen, vaan se kannattaa pyöritellä siellä. Sen takia meillä on näitä Mika Anttosia, jotka näpertelee siellä öljy-yhtiön sisällä jotain uusiutuvia juttuja, koska niin kuin se on fiksumpaa. Ja niin kuin, tämä on tavallaan niin kuin täysin järjetöntä tehdä näin. Tämä on myös niin kuin, mun mielestä niin kuin yhteiskuntafilosofisesti niin kuin väärin, se, että me suositaan tällaisia korporaatioita ihmisten sijaan. Tämä on niin kuin, helppo muuttaa, jos me elettäisiin täysin niin kuin suljetussa taloudessa, jossa meidän tarvitsisi miettiä tästä pääomavuodosta ulkomailla, mutta niin kuin, tästä silti kannattaa pitää ääntä, vaikka se onkin vaikeaa. Joo, kiitos. Hyvää keskustelua tuosta niin kuin yrittäjyydestä myös jo. Ja, mä ehkä haluaisin seuraavaksi kysyä, että millaiseksi te näette niin kuin yrittäjän roolin tässä niin kuin talousjärjestelmän muuttamisessa kestävämpään suuntaan, että nythän on niin kuin suunta ollut koko aika enemmän ja enemmän kohti tämmöisiä suuryritysten korporaatioita ja yhteenliittymiä, niin pärjääkö esimerkiksi niin kuin pien- ja mikroyritykset tai pk-yritykset kilpailussa enää sitten näitä vastaan, vai onko se niin kuin suunta aina siihen, että isompi sulauttaa sitten pienemmät itseensä ja miten sitten taas tällainen niin kuin, just vaikka yksinyrittäjyys niin tulee näkymään? Joo, eli mä voisin sanoa tähän, kun mun yksi vaaliteemoista on nimenomaan yrittäjän asema tänä päivänä, niin Vantaan yrittäjien liiton henkilö sanoi mulle just, että Vantaallakin on 60 000 yritystä, joissa perustajat on ulkomaalaislähtöisiä ja ne usein perustetaan niin kuin pareittain, että toinen on alihankkija, heillä on niin kuin selkeämpi visio siitä, ehkä tämän yritystiedotus- ja politiikan myötä, mitä Suomessa on, että Suomessa on ajateltu, että jokainen yrittäjä pikkuhiljaa on ensinnäkin entinen insinööri ja mieluiten teknologia-alalta ja työllistää heti toisena vuonna sitten 5 muuta työntekijää. Ja sitten on havaittu, että moni haluaa olla konsulttina, vaan työllistää itsensä, kuten esimerkiksi nämä lääkärit ja lääkäriasemilla tai juristit haluaa työllistää vain itsensä, että ei voi laskea aina sen varaan, että jokainen yrittäjänä välttämättä työllistää, vaikka meidän yrityksessä me halutaan työllistää muun muassa Pohjois-Lapista etänä ja muuttotappiokunnista muuntokouluttaa työntekijöitä ja työllistää mahdollisuuksien mukaan. Niin kuin, mutta kaikki ei suinkaan halua sitä tehdä on valtavasti niin kuin yrittäjyyteen liittyviä kysymyksiä, mitä pitäisi nostaa esiin, jos olisi enemmän aikaa. Mitkä on niitä pullonkauloja? Varmasti verotus on yksi, työntekijäkustannukset ja työntekijäeläkkeet ja työntekijävakuutukset on sellaisia, että itsekin aluksi olen työllistänyt muita, joilla on toiminimet ja omat yritykset, mistä pystyn heille maksamaan palkkiota ja niin kuin heidän yrityksiin ilman, että tarvitsee maksaa vaikka sairausvakuutusta vielä alkuvaiheessa. Joo, Alvar.
Tässä on tietysti yksi, mikä myös terveydenhuollon puolella näkyy aika voimakkaasti, on ehkä sellainen myös Suomessa oleva se markkinaoikeuden ehkä sellainen heikkous, että meillä annetaan hyvin voimakkaasti myös markkinoiden keskittyä. Että siellä on joku sellainen, että jos sä ostat jonkun pienemmän yrityksen, jos se pieni yritys on tarpeeksi mennyt, jos on vaikka yksinyrittäjä tai joku sellainen pieni PK-yritys, niin sitten ei yhtään mietitä, että mikä sen tulevan uusion markkinaosuus on. Ja tätä kauttahan meillä käytännössä esim. Sellainen, ehkä teillä orgaanisesti jollain tavalla toiminut toi vähän kuin vanhusten ja vammaisten hoivapalvelut on nyt mennyt vähän sellaisen vaarallisempaan suuntaan, että Mehiläinen, Pihlajalinna, Terveystalo, Caruna, mitä siellä on, niin he on napsinut niitä pieniä yksinyrittäjiä, ammattilaisia sieltä pois, jonka jälkeen he pystyy sitten vähän kuin tietysti polkemaan hintoja, jotka on isoja, ja sen jälkeen kun he saa suhteellisen merkittävän aseman, niin sitten nostamaan sitten sen jälkeen hintoja, mutta kuitenkin sellainen, että me myös systeemi vähän kuin ehkä liikaa suosii sitä, että vähän niitä suuria, jotka pystyy sitten kyykyttää pieniä yrityksiä aika monella sit sektorilla. Ja sitten tietysti vähän kuin suosii sit aliyrittäjyyttä, mitä esimerkiksi lääkäreillä on, että eihän lääkäriyritykset yleensä on aliurakoitsijoita sitten jossain suurissa lääkärikeskuksissa. Ehkä enää harvemmin on sellaisia pieniä lääkäriyrittäjiä, jotka tekee oikeasti, että heillä on oma praktiikka ja oma sellainen tila, vai he vuokraa tietyllä tilaa jotain toiselta. Ville? Nyt Alvar puhuu kyllä asiaa tässä todellakin niin kuin siitä, kun mainitsin, että vihreiden, tai me ollaan ja meidän pitäisi olla ja meidän pitäisi näyttää ekonomistien suosikkipuolueelta. Tämä on niin just sitä, että meidän pitää olla se, joka ymmärtää nämä niin kuin kilpailuunkin liittyvät taloustieteelliset lainalaisuudet. Ja voisi heittää tässä piikkiin vähän tuonne kokoomuksen suuntaan, joka aina välillä yrittää myydä itseään jonkinlaisia yrittäjäpuolueena, mutta tosiasiassahan siellä nimenomaan ymmärretään vain tätä suuryritysten ja nimenomaan nyt jo olemassa olevien yritysten näkökulmaa ja tavallaan sitä nähdään se markkina staattisena ja ikään kuin puolustetaan se staattista asemaa ja tehdään tätä pro-business-politiikkaa, kun me taas niin kuin, meidän puolella pitäisi ymmärtää se, niin kuin, että se mitä niin kuin, politiikan pitää tukea on se markkina ja antaa sen kilpailun hoitaa tehtävänsä siellä. Silloin parhaat voittaa ja siitä tulee sellaista tervettä talouskasvua, jossa niin kuin asiat tehdään järkevämmin ja tehokkaammin. Mitäs mä nyt olin? Ei mulla ole siis... Jos mä ajattelen, että me ollaan myös se niin kuin puolue, joka puhuu niiden äänellä, joilla ei ole äänivaltaa, niin kuin luonnon ja tulevien sukupolvien puolue, niin meidän pitää pystyä puhumaan myös jo vielä syntymättömien yritysten puolesta. Eli me ollaan se, joka tekee tilaa sille, että täällä voi syntyä uusia innovaatioita, uusia yrityksiä ja toki siis niin kuin kaikenlaisia. Ei puhuta pelkästään niin kuin startupeista, joilla on niin kuin kovia kasvuhaluja, vaan myös siitä, että joku haluaa vain työllistää itsensä sillä yrittämisellä, niin se on ihan yhtä okei. Mutta niin kuin meidän pitää olla se porukka, joka puhuu sen puolesta, että markkinat on reilut, kaikille samanlaiset, selkeät pelisäännöt ja paras voittakoon. Joo, kiitos. Oliko sinulla Anna vielä joku kommentti tähän? Ei, Ville puhui hyvin ja sitten voi ajatella, että yritys voi myös olla sekä startup että jotain muuta. Et meilläkin on monta kustannusrakennetta erilaisia, että sama yritys on ajateltu perinteisesti, että pitää olla tosi fokusoitunut toimiala ja vaikka geeniteknologiassa tehdään jotain tiettyä sovellusta tietylle asiakkaalle ja vastaavasti kasvattaa sitä, että moni menestynyt yritys tekee eri toimialoja samaan aikaan ja yritys voi myös olla startup ja itsensä työllistäjä ja muiden työllistäjä. Et ehkä niin kuin Suomessa on ajateltu, se yritysprofiili on ollut ehkä vähän konservatiivinen tai yksipuolinen joskus tuntuu. Joo, kiitos. Sitten jos siirrytään pikkasen tähän niin kuin kuntatalouden ja kaupunkien puolelle, niin kunnathan myöskin tavoittelee kasvua ja talouskasvua,
Ja aika monet kunnat Suomessa nykyisin kamppailee tosi paljon sen kanssa, että ei saada lisää asukkaita ja niin kuin ei saada riittävästi verotuloja ja palveluita joudutaan heikentämään. Niin voisiko kunnat ja kaupungit toimia tällaisena tietynlaisena niin kuin, esimerkkeinä tai malliesimerkkeinä sille, että miten talous saataisiin niin kuin, kasvusta riippumattomaksi? Onko siihen jonkinlaisia ajatuksia? Alvar. No ehkä esimerkkinä, jos mä en tiedä, ainakin väitetään, että siinä Pariisihan on pyrkinyt siihen jonkinlaisiin donitsitalousajatuksia vähän ottamaan huomioon. Ja sitten tietysti, että miettii, että kun niillä kuitenkin on mahdollisuus miettiä, että vaikka millaista toimintaa halutaan keskustoihin. Ja Pariisissa sitä on tehty silleen, että he on miettinyt, että Pariisin tietyllä tavalla se elävyys ja katukuva tulee siitä, että siellä on niitä pieniä kivijalkaliikkeitä, joihin on sitten tehnyt, että jos on jotain sen tyhjää liiketilaa, johon ei oikein tule ketään, niin sitten on pyritty ainakin joidenkin uutisten mukaan siihen, että kaupunki saattaa ostaa niitä liiketiloja ja sitten ehkä vähän sen markkinahinnan alapuolella, mutta ehkä ei kuitenkaan tappiolla sitten vähän tietynlaisille vähän niille perinteisille kivijalkaliikkeille vähän kuin vuokraamaan sit tilaa eteenpäin, että kaupunki voisi pohtia sitten tietyllä tavalla sellaista just talouden käyttöä sit siihen talouden vähän kuin toimeliaisuuden kiihdyttämiseen sellaisilla alueilla, mitä halutaan sinne kaupunkiin, että kaikista ei tarvitse saada maksimaalista voittoa. Tietysti ehkä nykyisissä taloustilanteissa hirveän moni kaupunki ei voi myöskään tietysti tappiolla tehdä, että sitä ehkä plus miinus nollana asioita. Ja Ville. Ja sitten on kaksi eri puolta, että se, että mitä kaupunki voi tehdä, että talous pyörisi paremmin, mutta myös se, miten talous pitää mennä. Että ihmisillä on parempi olla siellä ja elää siellä kaupungissa, niin mä vastaan molempiin silleen, että luomalla sellainen maailma, jossa niin kaikilla on se perusturva kunnossa ja niin kuin hyvä olla, niin me luodaan myös niin kuin yrittäjyyden edellytyksiä. Eli niin kuin semmoinen ympäristö, mikä nyt täällä Pohjoismaissa on kuitenkin suhteellisen hyvin globaalissa vertailussa onnistunut, että kaikilla on luottamus siihen, että tässä yhteiskunnassa otetaan koppia, jos jotain menee pieleen, niin sehän on se paras tapa, tai paras konteksti, missä uskaltaa ottaa riskiä myös. Sitten jos olet yhteiskunnassa, jossa niin on pakko panna hirveästi koko ajan sukan varten ja pelätä sitä, että jos sairastuu, niin sitten kaikki menee ja joutuu kadulle, niin siellä se niin kuin taloudellisen riskin ottaminen on paljon vaikeampaa. Niin tätä on niin vastaus siihen puoleen. Sitten mä haluaisin sanoa tuosta, mitä puhuttiin aikaisemmin tuosta tuloeroista, niin mä löydän siinä niin kuin vahvankin, tai mitä mä sanoin tästä niin kuin hyvinvointieroista, niin vahvankin linkin sinne kaupunkipolitiikkaan siinä, että kun me mietitään sitä, että me tarvitaan niitä tuloeroja siihen, että meillä on se kannustavuus, mutta me ei haluta isoja hyvinvointieroja, niin mitkä on ne keinot, joilla me voidaan rakentaa sellaista maailmaa, jossa kun raha ei ratkaise onnellisuutta. Eli niin kuin pienilläkin tuloilla ihminen voi elää niin kuin sinänsä hyvää ja ihmisarvoista elämää. Ja yhteiskunnassa voi silti olla niin kuin merkittäviä tuloeroja, jotka sitten tai varallisuuseroja, jotka kannustaa siihen niin kuin yrittämään, että vielä sen jälkeen, kun sä oot tehnyt 100 miljoonaa sillä, että sä oot tehnyt jonkun startupin, jolla menee hyvin ja sitten sä voisit myydä sen, niin sitten sulla on idea siihen, että miten siitä tehdään niin 100 miljardin arvoinen, niin meidän pitäisi olla se kannuste siihenkin, että me saadaan nämä ihmiset yrittää, koska ne sitten oikeasti maksaa niitä meidän eläkkeitä ja sitä terveydenhoitoa ja koulutusta ja kaikkea, mitä me halutaan muille ihmisille tarjota. Niin se on pitkälti luoda sitä vihreätä, tai siis se vihreä kaupunkipolitiikka ytimeltään on sellaista. Mä niin kuin mietin esimerkiksi julkista tilaa, hyviä palveluita, just sitä, että sä voit luottaa siihen, että vaikka sun tulot pienenisi, niin elämä ei silti niin romahtaisi. Mulla on itsellä henkilökohtainen kokemus, kun mä oon elänyt reilu 7 vuotta Amerikassa ja aikana, jolloin oli pienet lapset ja katsoi sitä menoa, että me asuttiin tosi hyvässä paikassa yliopistokaupungissa, jossa niin kuin kaikilla naapureilla oli 200 000 vuositulot ja niillä oli semmoinen 500 000 asunto ja siellä oli ehkä semmoinen korkeintaan tämän huoneen kokoinen takapiha, johon saattoi sille miettiä sen, niin minkälaiset elinolot sä tarjoat lapselle, sä laitoit siihen jonkun keinun ja ehkä jonkun pienen leikkitelineen rakentaa. Ja sitten kun mä muutettiin Helsinkiin,
niin mä avaan meidän oven siitä ja sitten se lapsi voi mennä sille niin kuin 10 erilaiselle pihalle leikkimään, jos on niin kuin 10 kertaa hienommat leikkiteleet jotain, jotka kaupunki tarjoaa. Ja tavallaan niin tämä niin mulle konkreettisesti on jotenkin sitä, että siellä Amerikassa niin sä et rahalla saa sellaista elintasoa, mikä sulla on Helsingissä sillä, että vaan asut siinä. Ja niin tämä on niin se niin kuin, mitä me voidaan kaupunkipolitiikalla tehdä, on se, että niin kuin, se raha vaan täällä Suomessa niin kuin ratkaisee onnellisuutta paljon vähemmän kuin siellä Amerikassa. Se on jotain, missä me ollaan onnistuttu, ja se on se kulttuurin projekti, jossa meidän pitää jatkaa eteenpäin ja yrittää puolustaa sitä ja niin kuin parantaa vielä siitä. Ja tämä on niin kuin se, mihin vihreä kaupunkipolitiikka tähtää, ja mä niin kuin toivoisin, että me tuolla vaalikentillä osataan myös niin kuin puhua tästä ja niin kuin kehua sitä, mitä ollaan saatu aikaan. Kiitos, Roni. Joo, kiitos. Tosi hyvä pointti. Mä oon kanssa sitä mieltä, että niin kun, kuntien ja kaupunkien velvollisuus on mahdollista asukkailleensa ekologinen elämäntapa, ja se pitkälti on esimerkiksi, että onko mahdollista pyöräillä, onko mahdollista kävellä, onko mahdollista käyttää joukkoliikennettä, mutta itse asiassa tämä liittyy tosi hyvin yhteen myös sen kanssa, että jos on pienet tulot, onko mahdollista elää hyvää ja täyttä elämää, että just siihen tulee ne kirjastopalvelut ja lähiluonto ja kaikki se niin kuin ihan tosi hyvin sanottu niin kuin se julkinen puoli. Tuo kanssa niin kuin mieleen omat opiskeluajat, jotenkin sellainen mikrokulttuuri, mikä meillä oli Jyväskylässä Kortepohjan kaupunginosassa, joka oli täysin niin kuin opiskelija-asuntoja, ja miten siellä sitten oli niin kuin vielä nextille levelille jotenkin se, että siellä oli niin kuin yhteiskäyttötiloja, yhteiskäyttösaunoja, yhteiskäyttöpesutupia, kierrätys, Facebook-ryhmiä niin kuin ihan taloittain, että meillä oli vaikka H-talon naapuriapu ja kierrätys ja tämmöinen niin kuin kierrätys niin kuin piste siellä, missä pystyi niin kuin jättämään omia tavaroitaan ja sitten niin se opiskelijakulttuuri, mikä perustuu siihen justiinsa, että tuotetaan ilmaisia tapahtumia toinen toisillemme ja tämän tyyppistä, että siinä on varmaan semmoista myös niin kuin opettavaa paikkakunnille. Mä oon Kirkkonummella ylpeä siitä, meillä on kirjastopalveluissa onnistuttu erinomaisesti siinä, missä modernissa kirjastossa toivotaan onnistuvan, että siinä samassa rakennuksessa on siis sekä vanhuksia että lapsia että nuoria, siellä on nuorisotila, siellä on tämmöiset meidän niin kuin varhaiskasvatusikäisten kotona asuvien lasten palvelut, ja se toimii tosi hyvin. Ihmiset oikeasti käyttää sitä kirjastoa niin kuin mun mielestä kirjasto on tarkoitus käyttää, että se on semmoinen ainakin, missä ollaan hyvin onnistuttu. Ja sitten tästä Donitsi-talousmallista, että miten ylipäänsä niin kuin paikkakunnalla voidaan vastata siihen, niin ne kaikki elementit, mitä siinä Donitsissa on, ne sisäosan kriteerit ja ne ulko-osan kriteerit voidaan kunnassa mitata. Ja itse asiassa talouden ja koko niin kuin kunnan päätöksen tärkeimpään vuosittaisen dokumenttiin niin otetaan sitten myös niin kuin nämä ulkoisvaikutukset huomioon. Saanko vielä sen verran jatkaa, että sitten vielä niin kuin itse asiassa kuntataloudessa, jos mietitään sitten taas niin kuin kohtuutaloustermin kautta tai semmoisen niin kuin ei-kasvuun pyrkivän talouden kautta, niin on täysin mahdollista kuvitella kunta, jossa tulot pysyy vakaina. Eli jotenkin niin kuin sen kokoinen taloudellinen niin kuin, entiteetti, jossa vaan tulot pysyy vuodesta toisen suurin piirtein samana. Se on täysin mahdollista kuvitella, ja se on itse asiassa aika virkistävää. Sitten tietenkin tämä kaupungistumisen ilmiö johtaa siihen, että se varmaan aika harvassa kunnassa Suomessakaan on ihan todellisuutta, mutta se on sitten jo toinen kysymys. Kiitos. Nyt on ollut kyllä tosi hyvin laajasti erilaisia aiheita ja hyvää keskustelua. Ja ennen kuin päästetään yleisövauhtiin, niin käydään vielä tämmöinen yksi kierros, että kun olette kaikki eri kunnista ja kaikki olette kuntavaaliehdokkaina myöskin, niin kehukaa kilpaa omaa kuntaanne siinä, että missä se on onnistunut tällaisessa kestävän talouden. Tuossa nyt tuli muutamia juttuja, mutta niin kun, lyhyesti silleen 1 tai 2 virkkeellä, ja aloitetaan nyt vaikka Villestä. No mä jo tuossa kehuin ehkä mun identiteetti ei ole niin helsinkiläinen, että kun katsoin tuossa hiljattain Daniel Sasonovin mainoksen itsestään, niin kuinka hän on niin rakastunut siihen Helsinkiin, niin mun identiteetti on jotenkin enemmän niin kuin suomalainen, eurooppalainen ja maailman kansalainen, että jätän tämän tähän ja kysyn toisilta neuvoa, että kertokaa myös, mitä helsinkiläisten kannattaisi oppia nyt sitten lahtelaisista ja vantaalaisista ja kirkkonummelaisista. Alvar. Ja ehkä Lahdessa meillä
itsekin aina vähän kun valittaa tuosta katojen kunnossapidosta, niin kyllä minusta ehkä tuntuu, että täällä jokseenkin on vähän kuin tsempattu siinä, että vähän kuin pystyy liikkumaan pyörällä ja jalan vähän kuin paremmin nykyisin jo talvisin. Ja sitten tietysti ehkä se oman vähän kuin Lahti Energian kautta tapahtunut toiminta, että pyritään siinä sellaiseen vähän kuin kestävään energiantuotantoon. On sitten ehkä Lahdessa ne tällä hetkellä myös suurimmat asiat. Anna. Joo, mä oon asunut Vantaalla tosiaan vasta reilu puoli vuotta, mutta meillä on esimerkiksi noita paikallista infrastruktuuria, sähköyhtiöitä, jotka tarjoaa parempaa sopimusta kuin valtakunnalliset sähköntuottajat ja meillä on tosi toimivat koululaitokset, että nyt on ollut viime aikoina alijäämäinen se Vantaan talous, mutta just yhteistyössä näiden yrittäjäliittojen ja muuntokoulutusprojektien myötä halutaan tuoda lisää talouskasvua Vantaalle ja saada supistettua niitä kuluja sitten, mitä julkisessa taloudessa Vantaalla on ollut. Ja sitten Veroni. Joo, kiitos. Mä aloitin tämän jo niin kuin kunnan kuntapoliitikon ehkä kuulua oman kunnan kehumiseen. Mutta ja tervetuloa muuten. Meillä on tuossa 4.2. kävelyliikenteen väylien aurauksesta keskustelutilaisuus Kirkkonummelle, jos haluat jatkaa kanssani jonkunlaista paneelitoimintaa, että siitä varmaan voitaisiin teiltä oppia. Muutenkin Lahdessahan on niin kuin ihan, ettekö te ole sitoutunut tämmöiseen erityisen hyvään ilmastopolitiikkaan ja tekemiseen, että olen teitä jotain googlannut ja seurannut ja katsonut jotain teidän päällysten materiaali-innovaatiokokeiluja, että kehun nyt tässä vielä tällaista. Talouden kannalta Kirkkonummella on ollut joitain niin kuin aika sellaisia poikkeuksellisia investointeja viime vuosina. Meille tuli tosiaan yksi näistä Microsoftin datakeskuksista, joissa tietenkin niin kuin, tämä on nyt taas seuraava ongelma, että kuinka oikeasti materiaalista on myöskin kaikki, mitä tehdään verkossa ajatellen, että se vaan tapahtuu itsestään, mutta eihän se tapahdu, niin kyllähän se datakeskuksen niin kuin koko luokka myöskin niin kuin näyttää sitä, että miten oikeasti fyysistä maailmaa sen verkkomaailma on, mutta se saadaan täysin siihen hukkalämpöjärjestelmän niin kuin tuottamaan sitten energiaa Espoon Kirkkonummen alueelle näistä uusista laitoksista, niin se on itse asiassa erittäin merkittävässä roolissa sit siinä Kirkkonummen päästöjen laskussa, kun saadaan ne lämmitysenergiat sitä kautta yhä suuremmalta osin. Ja toinen on kaapelitehdas, joka sai luvan rakentaa nyt Suomen korkeimman rakennuksen, eli tornin, josta he saa nyt ihan vielä paksumpaa, vahvempaa kaapelia sähköistyvän maailman tarpeisiin. Ja siinä oli kerrankin sellainen kaavio, jossa käyrä menee niin kuin 5% vuodessa ylöspäin se kaapelin tarve maailmassa, mistä mä innostuin, että tässä on niin kuin tämän tyyppinen kaavio oikeassa kontekstissaan. Niin nämä on sellaisia ihan niin kuin mielenkiintoisia kanssa. Siihen on tuossa siihen kaapelitehtaan yhteyteen jotenkin sivuvirroista ja valmistetaan tämmöistä uudenlaista ruoaksi kelpaavaa proteiinia, että se niin kuin myöskin on näitä, miten sitten uudet innovaatiot ja uusi yritystoiminta voi ruokkia sitten tämmöistä uudenlaista ajattelua. Jes, kiitos. Se oli pitkät 2 virkettä. Mutta ei se mitään. Hei, annetaan isot aplodit meidän kaikille panelisteille.